Kyllä, kyllä. Airotoma. Älä Sappo. Airottoma. Airottoman. Sun kannattaa Sappo Airot... siirtyä siihenkään. Joo, kuka siellä? Sappo. Joku Sappo ihan selvästi. Niin Sappo siirtyy nyt kuule. Meillä on yksi paikka valmiina. Joo, se Sappo oli season ykkösessä tuplattimaat, eikä niin Sappo? Se oli niin hyvä, että sulla annettiin kaksi. Tuplakopper ykkönen. Mä en tiedä, onko tää paras mahdollinen paikka Ruskassa. Me mennään, koska me saadaan tois ovistikin. No reinforce this. This no reinforce. Älä laita niitä sähköä, kun ne tuhoutuu siihen sen elokuun. Äläkin juokse hirveesti paikalla. Siitäkään ei hoit. Tottekää se mall. Pojat, mä hävitin mun pyssy. No pois jumaa. Mikä ei pysy. Miksi sä heitit? Miksi sä heitit kameraa? Se on miksi sä käytit kameraa? No. Ei se mitään, vedetään nyt tälleen. Torttu juokse sä. Vittu tälleen hyvä ampu, kun ei mitään tähtäystä. Ei tullu. Mink. No niin. Nortti, nortti. Suojatkaa, suojatkaa, suojatkaa. Tää on meidän jääkäreiden tehtäviä. Yläkerrassa Twitchi. Missä siellä? Kitsistä juoks käytävälle, en mä tiedä enää missä se. Workshopilla hyppäs auto. Tossa, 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 tossa. Syvemmin tulee tänne, tulee sinne. Tulee. Sori, vaikea ampua kun enää missä tähtäjä.